Tällä kertaa tsekataan peliä Phantasmagoria Puzzle of Flesh, eli full motion videota hyödyntävää kauhupeliä. Peli on vuodelta 1996 ja se on nimellisesti jatkoa vuotta aikaisemmin julkaistulle Roberta Williamsin pelille Phantasmagoria. Kun tutkin internetistä infoa hieman tähän pelin katselmukseen, törmäsin kohtuullisen erikoisen uutisen, eli alkuperäisen Phantasmagorian pelistä on tulossa ihan oikea elokuva. Laitetaan linkki tähän kyseisestä projektista. Puzzle of Flesh on siis yksi pääsääntöisesti videoon keskittynyt kauhupeli, jossa on kohtuullisen vähän mahdollisuuksia vaikuttaa pelin etenemiseen. Näinhän tavallaan on myös perinteisessä osata ja klikkausseikkailussa. Tämä on kuitenkin vielä todella paljon ajatumpaa. Full motion videopeleille tutuksi tulleet lavaaminen ympärinsä on pelissä läsnä hyvinkin usein, sekä osa videoista olisi voinut olla poissakin pelistä ilman, että se olisi vaikuttanut kokemukseen. Pelissä ei ole mitään suurempia näyttelijöitä, vaan lähinnä amatööritason porukkaa, joka kuitenkin hoitaa osansa riittävän hyvin. Vaikka tahatonta huumoria tai oikeastaan jonkin verran myötähäpeän tunnetta tulee välillä eteen, mutta itse videot ja efektit ovat tehty perinteisellä tavalla, ja tietokoneella luotuja veriä ynnä muuta efektejä ei ole pelissä kauhean paljon. Lopussa on kuitenkin fullscreen materiaalia kohtuullisen paljon, mutta toisaalta tämän antaa anteeksi, koska onhan pelin suurin osa kuitenkin tehty oikeiden näyttelijöiden ja lavasteiden ja efektien kanssa. Itse kauhu ei tämän päivän mittapuulla ole mitään kauhean erikoista, mutta pelin julkaisun aikana peli joutui sensuurin hampaaseen usean puolen maapalloa, lähinnä sen seksuaalisen sisällön vuoksi, eli pelissä vilahtelee tissejä ja selvämasokismia sekä avoimesti homo-rebor, mutta ainakaan omasta mielestäni tässä ei ole mitään erikoista tai mitään sopelaavaa, mutta maailma on kyllä tuosta ajasta aika paljon muuttunut. Juonesta sen verran, että pelissä ohjat Curtis Craig-nimistä henkilöä, joka pelin alussa näyttää joutuneen mielisairaalaan, missä häntä hoidetaan seppiterapian kanssa. Tämän jälkeen peli alkaa todella hitaasti menemään eteenpäin, ja pikkuhiljaa Curtis alkaa näkemään näkyjä, ja hänen työtovereitaan aletaan murhaamaan. Kaikki nämä liittyy Curtisin menneisyyteen, ja Curtis alkaa itse epäilemään omaa mielenterveyttään, ja sitä, että onko hän näiden murhien takana. Peli on kohtuullisen lyhyt, ja juonen eteenpäin saaminen on välillä pienen työn ja tuskan takana, koska peli olettaa, että teet tiettyjä juttuja ennen kuin juoni pääsee eteenpäin. Tästä esimerkkinä lemmikkirotalle puhuminen, posten lukeminen ja vaikka puhuin katsominen. Mutta peli toimii hyvänä esimerkkinä siitä, mihin interaktiiviset elokuvapelit olivat menossa. Rajapelin ja elokuvan välillä alkoi pikkuhiljaa häläytymään. On sinänsä sääli, että genre kuoli kohtuullisen nopeasti, mutta samalla se toi peleihin tietynlaisen elokuvallisen tyylin. Pelien välivideot eivät ole enää entisenlaisia. Mutta nykyinen Blu-ray kautta streaming tekniikka kyllä mahdollistaisi tänä päivänä teknisesti hyvin laadukkaan kokemuksen, mutta sitä ennen tarvitsee turvautua jälleen aikaisemmin julkaistuihin tuotoksiin.